22. joulukuuta 1959 Rovaniemellä Suomen taivaan alle syntyi pieni poika. Hänet nimettiin nimeen Kunto Juhani Ojansivu. Kunto oli suomalainen näyttelijä ja näytelmäkirjailija. Hänet tunnetaan parhaiten Tonttu Toljanterin roolista. Ojansivu oli Teatteri Eurooppa 4 perustajien jäsen ja toiminut sen vetäjänä. Vuodesta 2010 hän toimi vapaana taiteilijana. Jämsä Koskella asunut Ojansivu oli itse oppinut. Hän aloitti näyttelmästä vuotena Valkeakosken harrastajateatterissa. Päätavoitteekseen hän kertoi ihmisten saamisen hyvälle tuulelle. Toljanterin ohella Ojansivun rooleja ovat olleet muun muassa Alpo Renturusu elokuvassa, Adolf Paul Sibelius elokuvassa ja Ausnerhi Peräkamari pojat sarjassa. Kesällä 2009 Ojansivu näytteli Teatteri Olavi Virta musikaalissa Vanha Olavi Virta. Kunto Ojansivu oli monen suomalaisen iso osa elämää. Mutta nyt tämä legendaarinen näyttelijä on nukkunut pois ja osaa taivaan kamaraa. Kunto oli kauan tottu Toljanteria ja tuleekin pysymään suomalaisten mielissä aina ja ikuisesti. Lepää rauhassa Kunto Ojansivu.